kun ilta ehti. Mä sua muistan ja kaipuu luokses on pohjaton, kun ilta ehti. Mä hiljaa toistan sun sanas kauniit yötuokion. Ne suudelmat, hyväilyt armahat ja eron katkeran, nekö unhoitan. Kalleita mulle on muistot armaan ja kaipuu luokses on pohjaton. Ne suudelmat, hyväilyt armahat ja eron katkeran, neke unhoitan. Kalleita mulle on muistot armaat ja kaipuu luokses on pohjaton. Nyt minä käytän semmoista tilaisuutta hyväkseni, että kun minulle lähestyy tuo yksi vuosikymmenen tai tulee lisää vuosia jatkuvasti, mutta on ihmiset muistaneet, että minun pitää kiittää näistä näin hienoista paketeista, mitä on tullut, että tämä on kyllä niin hienoa, että Mutta kaikki täytyy vaan, ja minä yritän parhaani mukaan sitten, niin kuin nyt tässäkin, tätä lauletaan tässä ja tehdään tätä ohjelmaa, että toisetkin tykkäisivät siitä sitten, että kun meillä on niin älyttömän paljon niitä seuraajia, että tämä on kyllä suur kiitos oikein siitä, että tosiaan kun me molemmat tykätään tämmöistä laulusta ja kaikesta, ja sitten pitää höpinääkin jotakin välillä sitten, taikka lopuksi sitten, että minulle on annettu nyt tämmöinen tehtävä, että Lotta sanoi, että sinä saat nyt puhua tästä asiasta sitten, että tämä on nyt tämmöinen juttu ja sillä siisti, ja Lotta lähtee tässä viikon perästä sinne Kuopioon sitten, mutta kyllä me yritetään vaan vielä tätä tehdä eteenkinpäin tätä hommaa, mutta aina sitten jollakin tavalla tehdään, että niitä laulellaan näitä ja jotta järjestelee sitä eteenpäin sitten sille toisellekin puolelle tätä ruutua sitten, että tämmöistä juttua sitten multa nyt tuli vaan, että kiitoksia oikein paljon ja hyvää syksyn jatkoa kaikille. Kiitoksia.